Palvelurakenneuudistuksen tavoitteena on saada kaikki yhdenvertaisten sosiaali- ja terveyspalveluiden piiriin. Hanke vahvistaa nykyisin riittämättömästi toimivia peruspalveluja ja se turvaa riittävät lähipalvelut. Päävastuu sosiaali- ja terveydenhuollosta on perustasolla, sillä tarkoitetaan vahvoja peruskuntia ja sote-alueita. Niitä tukee alueellinen erityisvastuutaso eli ERVA-alueet. Sähköiset palvelut parantavat palvelujen alueellista saatavuutta. Sähköisesti saadaan palvelutiedot, neuvonta, omahoito, ajanvaraus ja etäkonsultaatio. Liikkuvat palvelut viedään nekin lähelle asiakasta. Pyörien päällä tehdään terveystarkastukset, rokotukset ja laboratoriokokeet. On liikkuvaa hammashoitolaa, sairaanhoitajan tai sosiaalityöntekijän vastaanottoa ja kriisipalvelua. Alueellisesti keskitettyjä palveluja käytetään harvemmin. Niitä ovat esimerkiksi päivystykset, poliklinikat, päiväkirurgia ja perheneuvolat. Kansallisesti keskitetyt palvelut sijoitetaan 5 yliopistolliseen keskukseen. Tällöin puhutaan muun muassa erityistason hoidosta ja kirurgiasta. Uudelle laajalle perustasolle asetetaan riittävät kantokykyvaatimukset. Sellaisia ovat riittävä väestöpohja, osaaminen ja talouden kestävyys. Sote-palvelurakenneuudistuksen toteuttamiseksi säädetään järjestämislaki, jonka kirjoittamista varten on tarkoitus asettaa työryhmä. Järjestämislain on määrä tulla voimaan vuonna 2015. Kuntien yhdistymisen tapahtuisi viimeistään vuoden 2017 alkuun mennessä. M.A. Numminen, millä tavalla kappale sosiaali- ja terveydenhuollon palvelurakenneuudistuksesta syntyi? Se syntyi siten, että minulta tilattiin tämä laulu, lähetettiin teksti, hyvin virallista valtion tekstiä. Ja sitten minä lähes 50 vuotta tällaisia tekstejä lauluksi työstäneenä katsoin ne kohdat, jotka ihminen pystyy hahmottamaan, kun tämä virallinen teksti lauletaan. No millaisia sanoja sinne laulettavaksi sitten valikoitui? No tietysti on otettava näitä huvittavia virkatekstejä. Miltä tuo teksti sitten laulettuna kuulostaa? Minkälaisia säveliä tässä olet hakenut tälle tekstille? No minä olen päättänyt, että tämä alkuosa, jossa täytyy saada kuulijan selville se, että mistä on kysymys, niin minä laulan sen oopperan resitatiivina. Ja sitten, jotta hauskaa tulee mukaan, niin Pedro vaihtaa rytmin tangoksi. Minä olen säveltänyt loppuosan koko tekstistä suomalaisen tangon muotoon. Eli sote-uudistus taipuu tangoksi? Kyllä se taipuu, mutta kyllä siinä täytyy olla tarkkana, mitä sanoja ja mitä lauseita valitsee. Tämähän on tarkoitettu koko kansalle, niin yritän parhaani mukaan laulaa niin, että koko kansa sen ymmärtää.